Almaputsin kaikkiin veneisiin on tehty täydellisesti mittojen mukaan olevat trailauspeitteet. Toimii loistavasti myös satamapeitteenä. Peitteet on neppari kiinnityksellä, eli veneiden ulkopaarteen alapuolella kulkee nepparikiinnitys, joka on äärettömän helppo pistää muutamassa minuutissa paikalleen ja pois. Peitteet menee pieneen tilaan ja sopii hyvin melkein jokaiseen laatikkoon, mitä veneessä on. Löytyy valmiiksi tehdyt naapin paikat, saadaan loistavasti vene sidottua liinoilla. Ja jos on erityyppisiä sidontaratkaisuja, ne pysyy nätisti paikallansa. Loistava vedenpitävyys ja suoja veneille.